No niin, Ville Iivarilta moi. Tänään esitellään teille käytännössä mitä tarkoittaa, kun älylasi ja sitten tekoäly ja tämmöinen Iivari-sovellus yhdistetään päiväystarkastuksen avuksi. Mitä se käytännössä tarkoittaa, että me tiedetään, että päiväysten tarkastaminen tuotteista on hyvin työlästä myymällä henkilökunnalle. Ja nyt sitten kun tiedetään, missä tuotteiden tarkkapaikka sijaitsee myymälässä, ja sitten yhdistetään kuvan tunnistaminen älylaseihin, lopputulos on todella tehokasta työntekoa, jolloin mikä tahansa aloittelijakin myymälässä kykenee niin nopeasti tekemään se tehtävä ja säästetään aikaa ja tietenkin myös sitten työstä sitä rahaa ja kuluja. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että sulla on sovellus ja laitetaan lasit päähän ja register rupeaa näyttää tänään. Näin. Eli aloitetaan päiväystarkastaminen, avataan Iivari-sovellus. Valitaan täältä tehtävä. Eli päiväystarkastaminen ja tänä päivänä erääntyvät tuotteet. Ja nythän tässä listalla sitten näkyy nämä jogurttihyllystä erääntyvät tuotteet ja vastaavasti nyt sitten kun ajetaan tuonne hyllylle, niin valitaan ensimmäinen tuote. Se on tommonen AB-jogurtti. Ja tänä päivänä sovellus kertoo, että 27.3. eli tämä päivä erääntyy. Ja nyt sitten niin älylasilla näkyy sitten tuo AB-jogurtti ja meidän ei tarvitse miettiä, että mikä se näistä tuotteista on. Katsotaan niin päiväystä. Eli tässä ei ole yhtään tuotetta enää jäljellä. 9.4. on seuraava eräpäivä. Merkataan 9.4. jonka jälkeen niin tämä vasta 9. päivä tulee meillä sitten seuraavan kerran tähän niin kuin tarkastettavien listalle. Siirrytään seuraavaan tuotteeseen. Eli aito jogurtti, aito klassikko vanilja. Ja nyt taas niin kuin älylasi, tekoäly auttaa meitä tunnistamaan sen tuotteen hyllystä. Katsotaan, että onko niitä jäljellä. Tämä on 24.4. eli tämä eräpäivän tuotteet on myyty. Ja päivitetään tänne 24.4. Ja homma on tehty. Sitten seuraava tuote meillä listalla on Fazer gluteeniton xantaani. Katsotaan missä se on. Eli se on todennäköisesti tuolla hyllyn välissä 2. Eli mennäänpä sinne päin. Ja hyllyn välissä 2. Täältä. Siellähän se loistaa. Mennään tuonne. Ja taas nyt on tuotteen tunnistaminen käynnissä. Se näyttää sen tohon. Ja tarkastetaan päiväys, ei ole vanhoja olemassakaan. Eli päivitetään tänne sitten seuraava. Eli se oli tuolla toukokuun lopussa 24.5. OK. Ja tehty. Siirrytään seuraavaan tuotteeseen, mikä on tuolla juustohyllyllä. Aivan. Ja sitten mennään juustohyllylle. Juustohyllylle. Olympia 400 grammaa. Elikkä tuossa. Katsotaan päiväys. Seuraava päivä on 25.1.26. Eli päivitetään. Tämä tulee siis seuraavan kerran tarkastettavaksi vasta ensi vuoden alussa. Mikäs se oli se päivä?
21. Noin. Katsotaan mitä meillä on listalla, eli lista on tyhjä, eli kaikki päiväykset on näiltä osastoilta nyt tarkastettu. Eli päiväystarkastustehtävä on valmis. No niin, eli tässä on nyt sitten tekoneuvosteisesti tunnistettu tuotteita hyllystä ja tapataan ensi videossa. Moi moi!